Joo, päivää. Tässä tosissaan nyt eräänlainen talvitesti taas sahalle. Täytyy todeta, että talvisahoja aatelija. Ei ole talvisarjaa. Ei ole lämminkahvainen malli, ihan kylmä. Kylmä saha, minkälaisia ongelmia ei esiinny. Vaikka pöllyävää lunta on pirusti. Ja hangen pintakin on aika korkealla, eli käytännössä saha ui koko ajan siellä lumeessa. Kun pöllyttää puita menemään. No nyt vois itse asiassa vähän rauttaa, miltä tämä, onko tänne kertynyt jäätä tai muuta tänne kopa alle. Ja täältä se nyt sitten näyttää jonkin verran kosteutta on täällä, mutta ei mitään semmoista, että tänne olisi jäätä ruvennut muodostumaan. Ja tämähän on vähän erilainen erilainen toteutus muutenkin tässä sahan rakenteessa, stiilissä ja Husqvarnassa. Eli tämä nyt ei niin paljon läheskään pakota lunta ja moskaa tuolta vauhtipyörältä. Eli se jää tänne sylinteririihloihin, jää se kaikki moska. Ja se pöllyttää sieltä ja sitten tältä puolen ulos sen. Pitää sitä. Ja välillä nousee aika kova höyry. Ja kuten näkyy, talviläppä on paikoillaan siellä. En ole sitä ottanut sieltä pois. No mitä sillä nyt, kun näyttää toimivan ihan hyvin ilmankin. Ja onhan se jäätä ja muuta kertynyt, että. Mutta täytyy sanoa, että ei missään nimessä huonosti toimi tämä talviolosuhteessa. Ei mitään ongelmia ei käynnissä ole. Ja ihan asialaite. Joo. Tässähän on pirun nätti keli. Aurinko paistaa ja valtasin tämmösen harjun nyt tässä. Eilen minä iltapäivällä kävin vähän aloittamassa. Ja täältä harjun reunalta lehtipuu pois. Haapaa koivua tulee paljon. Ei tämä nyt missään nimessä kehityskelpoista aliskasvuskusta ole, kun tää on vanhaa, mutta vähän turhia nuo lehtiputkit tuossa oli, niin samalla saan ne siitä pois varjostamasta tätä taimikkoa, ja siinä onkin ihan pätevän näköistä mäntyä tuloillaan. Ja jonkinmoinen nousuhan tänne harjun päälle oli ja korkeusero on jonkun verran. Tässä on vanha soroamonttua tässä. Ei tuonne nyt vittu alaskaan pudota. Ja ihan nätit maisemat. Kyllä tämmönen aurinkoinen pakkaspäivä, niin ei ole sen voittanut. Että. Joo. Eipä tässä nyt tämän ihmeellisempää julistusta ollut. Vähän, että miten tuo kylmäkahvainen tiili toimii päivän mittaan pöllyävässä pakkaslumessa. Eipä siinä ihan iloisesti pärisi. Joo, nyt täytyy lähteä varmaan täältä laskeutumaan alas, kun tuo lähti tuo, tai tuli saavutettua nyt tämä harjun huippu.
Niin tota, tämmönen. Tämmönen talvi fiilistely. Eihän tässä mukava keli ja tämmösiä päiviä voisi olla enemmänkin. Tää ihan kirkas kelihän täällä nyt ei ole, kun tommosen harson läpi tuo aurinko paistelee. Joo, nyt on lähettävä tuonne alaspäin taas laskeutumaan. Terve! Joo! Täällä sitä napsutellaan suoharvennusta. Ja tota, nyt näyttää siltä, että kestää erittäinkin hyvin tehdä ja hakata ja toivon mukaan sitten ajaakin. No, kyllä tämä kun tässä on niitä pakkasia ollut ja tästä Uralta on tämä hangenpinna saanut rikottua ja mitä tässä nyt on tampannut ite tuota, niin aika kovaksi on mennyt. Toki tässä sitten urat ajetaan vielä läpi itse. Urat ajetaan vielä tyhjällä yhdistelmällä läpi itse, että se varmasti kovettuu ja kestää sitten ajaa, niin ei humaha tuonne jonnekin puoltiehen ja kyllä tämä kovaaks on mennyt. Ihan tästä nyt on vielä hakkaamatta aika lailla, mutta kyllä se tästä pikkuhiljaa. Tuolta mä oon vetänyt uran tuonne ja sieltä se vielä jatkuu sitten jonkun matkaa tonne. Tämä on se sama suo, mitä mä kävin siellä rassilla kävin kokeilemassa. Ja tuota, että turvetta kyllä riittää. Joo, tässä viikonlopun viettoa pikkuhiljaa. Rupee tää lumessa kahlaaminen ole sen verran rankkaa, että eihän tässä itse uralla mitään, kun tähän tässä kyllä tamppautuu, kun tää tulee kulkuväylä, missä karsii puita, mutta sitten kun tuota noita yksittäisiä napsia tuolta suolta, niin siellä on jo vähän enemmän sitten lunta. Polveen asti on täällä. Niin se tuota rupee vähän kanssa tuntuu jo niin verran rankalta. Joo, olihan tässä ihan asiaakin tuota asiaakin oli tota mielessä. Nyt on tota sahannut stiilillä tässä taas. Toiminut ihan hyvin tässä pakkas lumeessa. Eilen oli se kylmä pakkaspäivä. Niin tota, otin nyt sen väliläpyskän tuolta sylinteri- ja ilmanputsarilta välistä pois, eli se työntää lämmintä ilmaa nyt tänne. Ja muuten ei ollut mitään ongelmia käynnin suhteen. Mutta tuo kaasumekanismi jääty. Elikkä tuo kaasu ei enää palautunut tuota enää. Eli sinne jää kierrokset leijailemaan ja lopulta se meni sitten jäi jumiin kokonaan, eli se huusi täysillä kierroksilla
No, sitten avasin tämä kopaa ja katsoin, niin se oli ihan umpijäässä koko laitos. Niin ei se nyt mikään ihme, että se vetää jäähän, kun se oli niin täynnä sitä moskaa ja jäätä ja muuta. Että kun tässä nämä rungot kuitenkin uppoo sen verran tänne lumeen ja sitten kun karsii, niin sehän ui täällä hangessa melkein koko saha, ja kun on turvemaata, niin sehän ei haittaa, vaikka ketjuta vuottas tonne turpeeseen, kun siellä ei ole mitään hiekkaa tai kiviä, niin sen voi laskea turvepöllyte voi laskea menemään, kun se ei ketjua tylsytä. Ja välillä tätä semmonen höyry on tässä, että ei eteensä näe, kun se pöllyttää ja pyörekkää tuolla. Se vauhtipyörältä imasee lunta oikein, niin se kun sen kierrättää tätä sylinterin läpi, niin se kun tavoittaa tuonne kuumaan, niin se kun rupeaa sulamaan ja höyrymään, niin kyllä se välillä ei eteensä oikeasti näe. No, tässä nyt on vähän järeempää tässä tienlaajassa puusto, mutta kyllä se sitten oleellisesti kun menee tuonne pitemmälle, niin se keskijäreys ja pituus putoaa kyllä dramaattisesti, että mutta ei mitään, se on sama ikäistä tämä puusto tässä tienlaajassa kuin tuolla pitemmällä, mutta eiköhän se siitä, kun kunnostus, ojitus ja mahdollisesti lannoitus ja tämä harvennus nyt ensin tekee, niin eikö se siitä rupea virkistymään tuokin kasvu. Ja tämmöstä täällä. Saanhan tässä tätä poistumaan ihan jonkin verran. Ja puuta kyllä tulee. Täytyy sitten tämän, kun saa hakattua siihen pisteeseen, että ajourien ramppaus tulee, niin täytyy sitten pistää vähän lisää matskua, miten tässä suoharvennuksesta oikein selvitään. Ja mahdollisesti ehkä sitten tässä pidä semmoisen pienen leimaushetki, eli näytän mitä puita täältä poistetaan ja mitkä jää pystyyn. Ja millä perusteella mä sitten valitsen että mikä saa aina lähteä. Alaharvennuksahan tää pääsääntöisesti toteutetaan, eli se hujoppi ja riuku lähtee pois. Ja sitten koettais vähän sitä vantterampaa puuta jättää pystyyn, mutta siitä sitten tuonnepana. Nyt täytyy lähteä viikonlopun viettoon, kun rupeaa päiväkin hämärtymään. Ei muuta kuin se on, moro.